Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. Iloista perjantai-iltapäivää kaikille ja tervetuloa meidän kanssa seuraamaan viikon viimeistä onnenpyörää. Kyllä, tänään taas 5 tai 6 tehtävää ratkotaan ja hyviä palkintoja tieteelle on jaossa. Ja tervetuloa myöskin tämän iltainen studioyleisömme. Meillä on täällä saapunut tuolta Jyväskylän seudulta Keski-Suomesta epilepsiayhdistyksen ihmisiä plus sitten pelaajien kavereita. Tervetuloa kaikille! Tervetuloa! Ja sitten suoritamme pelaajan esittelyn. Meille on saapunut Espoosta pelaamaan Anne Sirkiä. Tervetuloa, Anne! Eilisen onnenpyöräpelin voittaja on seuraavaksi esittelyvuorossa. Mies tulee Anilan Koskelta ja nimi on Klaus Martikainen. Tervetuloa! Ja täältä Helsingistä on saapunut seuraava pelaajamme. Hänen nimensä on Riku Raitala. Tervetuloa, Riku! No niin, nyt on pelaajat esitelty ja vielä esitellään meidän pääpalkintomme, eli mahdollisuus saada täältä puoleksi vuodessa käyttöön tämä tyylikäs 5 hengen henkilöauto. Päästään aloittamaan viikon viimeinen onnenpyöräpeli. Ei muuta kuin tsemppiä vaan Anne, Klaus, Riku. Ja esineet ja asiat ensimmäisen tehtävän aiheena. Laitetaan pyörää pyörimään, hyvät pyöräytykset. Siitä se lähtee. Anne, olepa hyvä. Oho, kokeile ota uudestaan vaan, vedä sillä reilusti oikein. Hyvä. 300. K niin kuin Kalle. 3 koota. 350. S niin kuin Sakari. 4 S. 400. T niin kuin Timo. 3 T:tä. Mä ostan vokaalin A niin kuin Anne. Ja niitä löytyy 7 kappaletta. 7 A:ta. Esineet ja asiat tehtävän aiheena. 1100. R niin kuin Risto. 1 R. Ostan vokaalin I niin kuin Iivari. 3 I:tä. 600. Otetaan V niin kuin Ville. Ei yhtään V-kirjainta, sitten Klaus. 800. M niin kuin mötkö. 1 M-kirjain. 500. L niin kuin lahna. 3 L. E niin kuin Eemeli. 2 E:tä. Esineet ja asiat ensimmäisen tehtävän aiheena. 400. Otetaan P niin kuin pyssy. 1 P. 'Rosvolle meni ja 2400 pistettä lähti pois Klausilta ja vuoro Rikulle. No. 250. J niin kuin Jean-Claude Van Damme. Ei yhtään J-kirjainta. Ja sitten Anne. Ohi meni, ohi meni. Klaus.
450. N niin kuin nahka. 5 N. Ostetaan O niin kuin Ossi. 3 Oota. Ja 5 sekuntia meni siinä ja vuoro Rikulle. Ei saa jäädä tuleen makaamaan. 600. Unico uno turhapuro. Täytyy ottaa konsonanttipyöräytyksen jälkeen. Eli nappaat tuolta. Unico Heikki Kinnu. 1 H. Ja nyt sä voit ostaa vokaali, jos sä haluat. Osta vokaalinen. Unico uno turhapuro. 3 Uta. Yritän ratkaista. Ole hyvä. Tuulikannelta sanotaan mies Aiongoksen harpuksi. Ei mennyt oikein. Ja Saanko? Totta kai, ole hyvä, Anne. Tuulikannelta sanotaan myös Ailoksen harpuksi. Kyllä, se on aivan oikein. Hyvä, Anne. Ensimmäisen tehtävän ratkaisusta Anne saa palkinnoksi hopeisen talonpoikaisrokoko juustosetin. Onneksi olkoon, Anne. Kiitos. Näin saatiin ensimmäinen tehtävä päätökseen ja mennään toiseen tehtävään. Annen johtaessa pisteen 4000. Ja toinen tehtävä aiheuttaa luonnontiede. Pelissä mukana yllätyssektori. Klaus aloittaa, ole hyvä. $450. N niin kuin nahka. 1 N. 350. T niin kuin tahna. 1 T. 400. S niin kuin sika. 3 S.